laitetaan makkarat nuotioon. Eiköhän se tämä lounas ole sitten syöpötelty. Otellaan vähän aikaa, että nuotio hiipuu tuosta ja kerätään roskat pois. Ja kaikkihan muistaa sen kirjoittamattoman säännön, että mitä tänne jaksaa kantaa, niin se jaksaa kantaa myös pois. Näin se menee näissä retki- ja vaellushommissa. Mä oon käynyt semmoisillakin paikoilla, laavuilla, että siellä on saanut kerätä sit tyhjät tölökitkin matkaa. Joku ei oo sit jaksanut niitä tyhjiä. Onhan ne tietysti täytenäisenä jaksettu viiä, mutta tyhjänä se on sit vähän painava lasti kantaa takaisin. Ihan siinä. Kaikkihan se tekee niinku haluaa. Tää on tuota aika lailla lumen peitossa oli tämä tulipaikka, kun minä tulin. Siinä on tosiaan niitä muutamia kuivia klapeja on mukana. Niin siitä se vaan sitten aina nuotio syttyy sen enempää temppuilematta. Ja ei tarvitse mitään taikatemppuja siinä. Se on. Jos ei tuohia satu olemaan, niin kuusen alaoksat, ne kuivat oksat, ne on hyviä syttymään. Ja sitten puoliskelee kiehisiä. Eli ohutta lastua puun kylkeen ja jättää sen niinku siihen puun kylkeen kiinni, niin kyllä se siitä syttyy. Varsinkin jos se puu on kuiva. Ennen aikaan sytytettiin tervaksilla, mutta nykyään vaan kaikki tervaksetkin on kerätty täältä metistä. Vai ne on nämä nuotion tekijät ja tämmöiset. Jotenkin tuntuu, että niille ne on kelevannut ne tervakset. Mä muistan armeijan aikaa. Vuonna 1985 oltiin joulukuussa leirillä, telttaleirillä ja 36 astetta pakkasta. Ensimmäisenä tehtiin nuotio. Sitten vasta kaivettiin teltan pohja metriseen hankkeen. No ei nyt ihan metriä, mutta ei kaavas heittele, kun oltiin tuolla Vuosangassa. Me kerättiin lähiseuvulta kaikki valtavat tervaskannot. Kannettiin ne sinne nuotioon, niin se sama nuotio palo mitä seuraavana aamuna. Semmosia muistoja näistä nuotiohommista on. Mut on tää, jos joka haluaa ja tykkää niin liikustella luonnossa ja olla, niin ainahan näitä tulipaikkoja on. Hyviä, mukavia retkiä nämä on.